Olen Vitali Ilinski ja toimin hotellikatajanokan vastaanottopäällikönä. Olin opiskellut ravintola- ja catering-alalla kokiksi ja valmistuin vuonna 2016. Opiskelu oli sujuva ja mielenkiintoista, niinpä päätin lähteä harjoittelujaksolle Espanjaan. 4 kuukauden työharjoittelun jakson aikana olin työskennellyt hotelliravintolassa ja olen katsonut sivusilmällä sitten hotellin toimintaa. Niinpä unelma kokin urasta siirtyi ja rakastuin hotellin maailmaan. Parasta Sampossa oli mukavuusalueelta poistuminen, verkostoituminen ja ulkomaan harjoitelun mahdollisuudet. Ja tietysti välittävät opettajat. Seuratkaa unelmaanne, tutustukaa ihmisiin ja arvostakaa opiskeluaikanne. Tulevaisuudessa tulette muistamaan niitä opiskeluhetkiä.